Mervi Niemi-Huhdanpää on toiminut Aisaparin toiminnanjohtajana vuodesta 2005 alkaen. Hän oli kirjoittamassa myös Aisaparin ensimmäistä strategiaa jo vuosituhannen vaihteessa. Suomessa oli jo parikymmentä liideryhmää, mutta joka puolella ei Suomessa vielä liideryhmiä ollut. Etelä-Pohjanmaalla oli 2, mutta tällä esimerkiksi nykyisellä Aisaparin alueella ei vielä liidetoimintaa ollut. Ja sitten ministeriöstä tuli semmoinen ohjeistus, että jokaiselle alueelle pitäisi perustaa liideryhmä. Ja täällä sitten Härmänmaan ja silloin Järviseudun seutukuntien seutusihteerit päätti tehdä yhteistyötä ja perustaa yhteisen liideryhmän tälle alueelle. Ja sitä varten perustettiin työryhmä, joka lähti sitä valmistelemaan. Ja siitä se sitten lähti. Siinä keväänä kirjoitettiin strategia, sitä valmisteltiin seuraavan vuoden aikana vielä lisää ja keväällä 2000 saatiin strategia valmiiksi ja sitten keväällä 2001 niin tuli päätös, että Aisapari on valittu liideryhmäksi. No kenttähän on hyvin samanlainen. Tällä alueellahan on aina ollut paljon yhdistyksiä ja yhdistystoimijoita ja yrityksiä. Että sinänsä niin kuin kenttä on samanlainen, mutta toki niin kuin se toimijoiden määrä, kehen nyt ollaan yhteydessä, niin sehän on vuosien aikana lisääntynyt huimasti. Parasta liidertyössä on innokkaat ihmiset, paikalliset toimijat, jotka on lähtenyt hakemaan hankkeita ja toteuttaneet niitä, saaneet aikaan hienoja tuloksia, hienoja vaikutuksia ja työtä ja toimeentuloa tällä alueella, toimeliaisuutta, uusia harrastusmahdollisuuksia ja monia asioita, mitkä on tärkeitä tälle alueelle ja jotka olisivat jääneet toteutumatta ilman hankerahoitusta. No, haasteellista tässä työssä on se, että ensinnäkin hankkeita ja hakemuksia on paljon ja rahaa on vaan rajallisesti käytettävissä, että aina joudutaan välillä tekemään niitä kielteisiä päätöksiä tai pienentämään hankkeiden kokoa. Byrokratia tietysti on aina hankalaa se, että on tietyt asiat, mitä joudutaan tekemään ja ne työllistää sen tekemisen ohella sitten niitä toimijoita. Että kaikille niille, jotka ei ole vielä hakemusta jättänyt, mutta on kehittämistoimenpiteitä suunnitteilla tai investointeja suunnitteilla, niin ei muuta kuin rohkeusta yhteyttä Aisapariin. Niin katsotaan, että mitä voidaan tehdä, minkälainen suunnitelma tehdään ja kustannusarvio ja kaikki muu sitten kyllä hoituu, kun se tekeminen ja osaaminen on siellä hakijalla itsellään, niin me autetaan kyllä niiden hankkeiden tekemisessä.